Maamme. Oi maamme, Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Ei laaksoa, ei kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, kuin kotimaa tää pohjoinen, maa kallis isien. On maamme köyhä, siksi jää, jos kultaa kaivannet. Sen vieras kyllä hylkejää, mut meille kallein maa on tää, sen salot, saaret, manteret ne meist on kultaiset. Ovatpa meille rakkaat, koskemme kuohuineen, ikuisten honkain huminat yömme, kesät kirkkahat, kaik kuvineen ja lauluineen, mi painui sydämmeen. Täs auroin, miekoin, miettehin isämme sotivat. Kun päivä piili pilvihin tai loisti onnen paistehin, täs Suomen kansan vaikeimmat he vaivat kokivat. Tään kansan taistelut ken voi ne kertoilla, ken? Kun sota laaksoissamme soi ja halla nälän tuskan toi, ken mittasi sen hurmehen ja kärsimykset sen. Täs on sen veri virranut hyväksi meidänkin, täs ilon on nauttinut ja tässä huoliaan huokailut se kansa, jolle muinahin kuormamme pantihin. Tääl olo meil on verraton ja kalkki suotuisaa, vaik onni mikä tulkohon, maa, isänmaa se meillä on. Niin maailmas on armaampaa ja mikä kalliimpaa. Ja tässä, tässä on tämä maa, sen näkee silmämme, me kättä voimme ojentaa ja vettä, rantaa osoittaa ja sanoa, kas, tuos on se, maa armas isäimme. Jos loistoon meitä saatettais, vai kultapilvihin, mis itkien ei huottais, vaan tähtein riemun sielu sais ois tähän köyhään kotihin halumme kuitenkin. Totuuden, runon kotimaa, maa tuhatjärvinen, mis elämämme suojan saa, sa muistojen, sa toivon maa, ain ollos, onnees tyytyen, vapaa ja iloinen. Sun kukoistuksen kuorestaan kerrankin puhkeaa, vie lempemme saa hehkullaan sun toivos, riemus nousemaan, ja kerran laulus, synnyin maa, korkeimman kaiun saa.